Jaha, tervetuloa Sipa Jätkepajalle. Jos et ole tietoisia, niin mulla on täällä aika paljon monennäköistä projektia kesken täällä pajalla. Varsinkin tämmönen, mistä ei tää kovin monen tietääkään. Mutta semmoista asiaa, että näiden valmiiksi saaminen vaatii yllättävän paljon rahaa ja aikaa. Ja siellä ajalla hän nyt ei oikeasti hirveästi voi sitä on ylimääräistä se mitä on, mutta sen rahan kanssa pystytte avittaa ja perkele tuo ei pysy tuolla. Niin sitä varten meikä on perustanut se Patreon-tilin, millä moni tuolla kommenteissa vähän niin kuin ehdotti sitä, että sillä pystyisi auttamaan tätä hommaa. Niin minä perustin semmoisen ja nyt mä pistän linkin tuohon ylös ja tuonne kuvaukseen, niin voitte käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Niin voitte sen Patreonin kautta tukia näitä projekteja, että nämä joskus täältä valamistuisi nämä projektit eikä jäisi pyörimään vuosiksi tänne ja sitten kerkiä unohtua ja kaikkia muuta. En sen enempää lätise sieltä. Mulla ei varmaan aivan hirveätä lisäsisältöä sinne tarjottavana, mutta ainakin pistän nyt nämä videot jonkun aikaa ennakkoa sinne tarjolle ja varmaan sitten enemmänkin mitä kuvia sun muuta, mitä mulla on kesken täällä näitä rokkiksia, niin ainakin Instagramin puolella aika laiska on pistämään mitään, mutta jos mä sinne Patreoniin enemmän laittaisin näitä hommia, mitä mulla on kaiken maailman systeemejä kesken täällä, niin vähän semmoista behind the skines juttua ja tosiaan videot ennakkoja ja kaikkia muuta. Mutta joo, eikä me siirrytä tuo varsinaisen videon seuraan nytten. Jaha, nytkö se pitäisi tämä Bluetooth-ohjausakseli tästä ratkaista. Tuossa E12 se oli tosiaan se, mistä tämä ohjaus sen simpukka oli tässä kohdassa näin. Ja siinä oli tämmönen kumilimppu käytännössä ainoastaan välissä muutettavan suora akseli. Mutta tällä E28 simpukalla tämä menee tänne aika alas tämä ohjausakseli sisääntulo. Normaalisti tämä hoidetaan näillä nivelillä. Eli tässä on mulla tämä E28 oma nivel, mikä pitäisi kaiken mukaan passata tähän paikalleen. Mutta niin kuin huomaatte, niin tämä ei mitenkään ei saa tässä kohdalla menemään. Eli siis tähän pitäisi toinen nivel pistää tähän ylös, mutta ei se mahu. Niin mulla on tässä suunnitelma, että jos tämä edelleen tätä E28 omaa niveltä käytetään tuossa. Sitten tästä lähtee tämä katkaistaan tämä alkuperäinen akseli ja tästä lähtee sitten sisälle ja täällä sisällä on toinen nivel ja tämä E28 on pikkusen erikoinen, koska normaalisti Bemarihan käyttää tämmöisiä booreja niin kuin tässä E28 nivelissäkin on. Vaan tässä E12 se on vähän erikoisesti tämmönen, mikä tämä on. Mä koitin mitata ja minusta tämä on semmonen perus jenkkimallin 3/4 double D eli tupla D akseli. Vähän erikoista Bemarille, mutta se tekee aika helposti, koska tähän saadaan sopivia niveliä on olemassa. Mulla on ihan suoraan tarvikemotilta tilattu tänne nivel, mikä pitäisi mennä tähän paikalleen. Eli käytännössä tämä nivel tulee tuonne autoon sisälle. Sillä että tähän tulee mahdollisimman loiva kulma tähän akseliin. Voi olla, että tätä reikää joudutaan tästä vähän siirtämään alaspäin ja semmoista pientä, sillä ei voi mitään. Ja sitten ainoastaan sitten totta kai kun tämä on tarkoitettu sillä, että tämä akseli tämä tukkeutuu siihen simpukkaan, niin se vähän ei enää tukeudu mihinkään muuta tuolla ratin päässä yläpäässä. Niin sinne pistetään sitten tämmönen laakeri tuonne sisälle tuonne ohjausakselin lähelle tukemaan tätä, että se ei pääse elämään. Ja tämä on vaan tuonne joku perus rattorimallin laakeri, mikä kääntyy ja pyörii. Ja oli halpa, niin sen haluan keleuta. Niin. Nyt siis olemassa olisi katkaista tämä akseli sisältä. Katsotaan sillä, että saisi tämän nivelen tuonne johonkin. Ainoa mikä tässä nyt ei ole sitten bolt on, niin tässä on tämmönen tuumanen tupla D nivel tässä. Ja tässä on tämä Bemar oma boori. Niin mun pitää tehdä semmonen akseli, mikä passaa tähän ja jyrsiä tähän niveleen sille paikka. Mutta joo, katkaistaanpa sisältä tuo
tämä jostakin järkeistä kohdasta ja katsotaan miten me saatais tämä sinne paikalleen.
tämmönen mötikkäpä sitä E30 vetarista tuli. Eli toiseen päähän tulee tämä. Tässä on tämä 3/4 tuuman tupla D-liitäntä. Se tulee tänne E12 se ohjausakseliin. Noin. Sitten toinen pää tästä tulee tähän näin. Noin. Ja sitten toisessa päässä on jyrsitty tälle tupladelle kans paikka. Ja tuossa on tuolle pultille ura. Se on vähän leviä tuo ura, mutta mulla ei ollut pienempää jyrsinterää millä tehdä se. Niin tämä tulee tuohon noin. Ja sitten vielä tuosta pultilla läpi ja kiristetään. Näin. Siinä meillä on tämmönen nivel. Eli tämä nyt pitäisi tonne autoon pistää. Mä vähän mallailin tätä hommaa, niin tämä tulee just siinä, missä ei ole reikä tuolla tullipellissä. Eli pitää roostereikien lisäksi porata vielä reikä tälle. Mä vähän tätä mallailin sen tuosta ja porraa ja katsotaan sitten, kun tämä saadaan paikalleen, niin tarkempi kohta, niin pitää se merkata ja siihen jotenkin merkata ja tehdä kunnon pyöriä reikä sitten ja hitsetaan muut umpeen, että saadaan se läpiventikumi tälle pistettyä. Mutta näyttää nyt varmaan tosiaan se reikä porata ja maalata tämä paikalleen, koska tämä on vähän kysymysmerkki, että mistä kohta tämä pitää katkaista, niin pistetään kaikki paikalleen ja katsotaan sitten tarkka kohta, mistä katkaistaan ja niin poispäin. Mutta semmoinen sitä tuli ja hoksat, että nämä tupla D tosiaan on nyt vähän hassusti eri linjassa, mutta se on sen takia, että näissä tämä vaiheistus menee näissä rättinivelissä kohdalleen, koska näissä jos nämä kääntyy vinossa, niin näissä niin se nopeus vaihtelee sitten. Niin kun täällä toinen on vasta samassa vaiheessa, niin ne vähän niin kuin kumoaa toisensa. Ja tämä ulostulo pyörii samaan vaihteeksi. Nämä ei ole ns. CV-niveliä. Tämä on tarkkaan ohjaassa muutenkin näitä rättinivelin kanssa tehdä ja katsoa, että nämä nivelten vaiheistukset menee oikein. Tämä pitäisi olla ok sen puolesta. Jaha, kamerasta loppu akku, niin en saanut kuvattua tuo. Pitäisi ostaa oikeasti tuohon kameraan pari muutakin akkua sen kameran mukana tulee akun kanssa. Mä saatan ainakin verkko.comissa, niin 75 € maksoi saatana pikku akku tuohon vehkeeseen, niin en ruvennut ostamaan, niin kärsitään nyt yhdellä akulla. Mutta Canonin haukku menee sikseen, meillä on nyt ohjaus paikallaan. Meillä käännetään rattia. Renkaat liikkuu, eli ei ole enää Bluetooth-ohjaus, mutta siihenpä ne hyvät uutiset sitten jääkin. Tämä tosiaan, kun tässähän on oikein käytännössä vaan semmoinen jousella oleva laakeri täällä yläpäässä, niin täällä alapäässä ei ole mitään, se toimii vähän niin kuin se simpukkalaakerina. Niin tämä heiluu kuin hullu mulukku täällä. Mulla oli tämä laakeri tänne suunnitelmissa ja se tähän akselle istuu ja ehkä mahtuukin tuohon, mutta siinä vähän tuli ongelmaksi, että kun tähän tekee telineen sille, niin mihinkään näihin pultteihin muualle ei pääse käsiksi, niin se on vähän huono. Niin mä taidan nostaa semmoisen isomman laakerin, mikä menee tähän paksumpaan osaan ja tulee tähän ylemmäksi. Tässä on tämmöinen tila, missä ei ole mitään tässä kohdassa, niin siihen saa se laakeri viriteltyä. Jätetään se ensi kerran. Mä saan vähän mallailtua, että mihin kohtaan tuo menee. Tuossa näkyy tämä akselin kulma. Se on, no ei se ihan suoraan, mutta se on tarpeeksi loiva toimijakseen järkeksi. Onkohan tuo jotakin, mitä tuo 10-15 astetta, että ihan ok kuluma tämä on. Toki sitten kun tätä laittaa se laakeri kohdalle ja pyörittelee, sitten vasta tuntee oikeasti, onko se mitään ongelmia sun muuta. Että kyllä mä uskon, että se on ok. Nyt mä pystyn tähän merkkaamaan, että mistä kohtaa tämä akseli nyt menee.
Ja tämä reikä muutetaan tuohon alaspäin ja tehdään se läpivientikomin paikka sun muuta siihen. Mutta nyt kun ollaan täällä, tehdäänpä muutakin ja mä sitä kattelin, että ensinnäkin tämä jarrupolihan on tässä. Tällä tulee vähän tämmöistä ongelmaa tämän nivelen kanssa täällä. Se oikeastaan, no nyt se on niinku oikeassa kohdassa, että sehän tällainen niinku ei nyt just ota kiinni, mutta nämä lukitusruuvit sun muuta, niin ne ottaa tuohon kiinni, eli riippuen ratiasennosta ne saattaa vähän tuohon hinkata ja se ei ole todellakaan hyvä juttu. No sitten sen lisäksi mitä muuta ongelmaa tässä nyt on, että tämä jarrupoli ottaa tähän kiinni, nyt tässä on tämä sen jarrutehostimen siirtohässäkän tämä nivelhomma. Se on nyt paikallaan siinä ja se menee aika nätisti. Nythän tähän saisi jopa tehtyä telineen sun muuta, koska tämähän aikaisemmin otti siihen simpukkaan kiinni, mikä oli, mutta tähän simpukkaan se ei ota kiinni. Tähän voisi tehdä sen telineen sun muuta. Mutta se ongelma on, että se moottorin kansi tulee aika tasan tarkkaan niin about tähän kohtaan näin. Se oli 2 senttiä rakua tuosta noin ja sitten se on tässä näin. Niin mitä se käytännössä tarkoittaa, niin on se, että tätä pitää siirtää taaksepäin johonkin tuohon kohtaan ja muutama sentti tuonne päin niin lähelle, kun tätä kytkinsylinteriä kun se menee. Niin silloin se pitäisi mahtua sen moottorin kanssa olemaan. Ja samoin tämän telinen tekokin tulee sitten helpommaksi täällä. No se ongelma on siinä, että nyt kun katsoo tuota tarkkaan, niin tämähän ei ole keskellä. Se on vähän niin kuin täällä laajassa. Tämä jo nyt ei mene oikein kunnolla linjaan tuon jarrupolkimen kanssa. Se jää vähän tonne sivuun. Ja tätä jarrupoljinta ei voi siirtää yhtään tänne päin, koska se nyt ottaa tähän niveleen kiinni. Niin tässä tulee vähän tämmönen tila-ahtaus taistelu miten mä saan kaiken mahtumaan tänne. Koska täällä nämä on kumminkin auton hallintalaitteet. Näiden kaikkien pitää pelata täydellisesti joka tilanteesta. Tänne ei voi tehdä semmosia mitä sattuu paskaratkaisuja, että jos vaikka jos tulee tiukka tilanne, niin näiden kytkimen, jarrun, ratin, kaikki näiden pitää pelata. Niissä ei voi olla mitään ongelmaa. Pitää miettiä, miten mä ratkaisen. Tässä on vielä semmonenkin näkö, että tämä kaasupolkimen tanko menee tästä näin läpi. Mutta se on nyt helppo ratkaisu, että tehdään sellainen pikkuinen vekki tuohon noin. Mutta meneekö ne palapeli tästä osista tuhliin. Ja sitten tosiaan näitä jarrupolkimia näitä, niin näitähän ei saisi ruveta hitsaamaan, enkä mä rupean luottamaan omiin hitsauksiin jossakin jarrupolkimessa. Niin tämä pitäisi nyt tehdä sillä lailla jotenkin saa palasteltua tämä homma nyt läjään. Uskomatonta. Kerrankin mä näytäisi tässä onnistua helpommalla tämmönen kikkale. Eli tässä on nyt tämä E12 omat polkimet. Tässä on kytkin, tässä on jarru. Ja nämä tekee tosiaan kummattikin tämmöisen mutkan. Mä en tiedä vähän erikoinen tämä jarrupoli on pikkusen taittununa alaspäin verrattuna kytkimeen, mutta en tiedä. No joka tapauksessa mä kaivin noita laatikoita, missä mulla oli ne loput sen mikä se on se jarrutehostimen siirtohässäkän osia. Ja siellä oli mukana tämä Polin, mistä autosta tämä tuli kotoiseen, se on se hässäkkä. Niin tämä Polin passaa tähän E12:een ihan täydellisesti. Elikkä näin. Tuosta jos verrataan samaan kohtaan näin, niin polkimet on samassa kohdassa. Elikkä tuolla nyt on nuo kohakkain, näin. Polkimet on samassa kohdassa, vähän ehkä saattaa kuva hämätä, mutta ne on oikeasti. Ja itse asiassa jopa tämä polkimen kulmakin on nyt sama, tämä kytkin polkimen kanssa, että ei ole nyt eri kulmassa. Ja ainoa, että tuo polkimen reititys on nyt täysin eri. Niin katsotaanpa, kun katsotaan tänne autoon. Noin, eli nyt kytkin, jarru. Nyt tämä jarru mahtuu liikkumaan koko matkan, niin että se menee kaukana tuosta uudesta ohjausnivelestä. Ja sen lisäksi nyt meillä on tuo on tuolla, se on vähän huonossa kulmassa. Se on tuossa nyt oikeesti. Eli nyt kun se siirretään sitä 3-4 senttiä vasemmalle,
niin nyt se on tämän jarrupolkimen kanssa sitten linjassa. Eli tämä onkohan, en mene väittämään, että onko tämä E3, mutta mä veikkaan, tämä on. Niin E3 jarrupolkimella me saadaan tämä menevän tarpeeksi kaukaa tästä nivelestä. Ja sen lisäksi me saadaan tämä jarru etätehostimen tai tehostimon siirtohässäkän, niin tämä saadaan siirrettyä melkeinpä suoraan linjaa tämän runkopalkin kanssa, jolloin se on mahdollisimman kaukana moottorista. Tuo jarrupoli näyttäisi ratkaisemaan kaikki jutut. Ainoa vaan, että tämä tulee täällä jossain vaiheessa vastaan, eli me ei voi ihan loputtomasti siirtää tätä, mutta mä teen tehdä niin, että mä nyt pulttaan tämä hässäkän tästä irti ja irrallaan autosta mä siirrän tämän kytkisylinterin kanssa niin lähelle, kun kokeilemaan kaikki linjattua siellä näin, niin eikä me sillä saa tämä homma tehtyä. Seuraava operaatio sitten ruveta maalailemaan sitä jarruvipuista hässäkkää tähän paikalleen, mutta tässä on vielä pari estettä siihen, eli täällä on pari tämmöistä vanhaa kiinnikettä, mihin ei nyt tähän uudessa tuubissa tule yhtään mitään kiinni, niin mä aika pahasti varsinkin tämän tässä eessä, niin pitää mä koittaa kikkailla tästä pois. Varmaan joutuu taas tälläkkää käyttämään ja sen jälkeen voi ruveta maalailemaan sitä partta tähän ja sitten se, mistä se lähtee liikkeelle ja sitten me pitää mennä tästä eteenpäin. Toivotaan, että nyt se olisi vaan semmoista, kun otetaan nämä pois, niin mallaillaan ja hitsaillaan osia paikalleen siihen, mihin tarvii. Toivotaan, että ei tarvitse hirveitä muokkauksia enää tehdä. Yes.
Okei, sori, saatoin nyt tehdä vähän eri järjestyksessä, mitä puhuin, mutta nyt meillä on oikeasti toimiva jarrupoli tässä autossa. Elikkä jarrupoli on siellä. Se on pikkusen matalemmalla, mitä tämä kytkinpoliin. Kytkinpoliin tulee tuohon noin. Elikkä tämä haarukka pitää täällä ylhäällä vielä keksi pidempi tai tanko pidempi tai joku systeemi. Mutta joka tapauksessa meillä nyt on painetaan jarrua, niin meillä nyt liikkuu tuolla noin. Elikkä jos mä näytän, näin, tähän malliin. Elikkä nyt meillä on toimiva jarrupolin taas tässä autossa jopa. No miksi mä tein tämän sillä lailla, miten tein äskettäin, koska oli puhe, että mä hitsaan tuohon paikalleen. Mutta tuo vipstakkeli, mikä tuo onkaan, se vaikutti, että sen saa melkein ihan mihin tahansa asentoon vaan tuohon paikalleen. Niin ei mulla oikein mikään ohjenuora, että mihin mä sen hitsaan. Niin mä ajattelin, että mä koitan säilyttää tämän systeemin tässä mahdollisimman koskemattomana, eli nämä tangot, että niiden mukaan laitan sen kohdalleen. Ja niitä varten piti tämä saada paikalleen. Ja tämä itse tehostin ei oikeastaan järkevästi mene tasa yhteen kohtaan, missä se on. Se ehkä vähän oli ulompanakin, mitä se oli tuossa, mun piti vähän pieksää kolua tuonne. Eli nyt siellä on ihan mukavasti tilaa, että se mahtuu olemaan. Se on tuonne kolo tosiaan tälleen näin. Ja mä sen hitsasin siihen kohtaan, mihin se nyt sattuu menemään. Se on lähinnä vaan täkätty sinne, mutta tämä tuntuu silti jo yllättäen tukevalta systeemiltä. Se pitää myöhemmin pistää paikalle. Ja oikeastaan ainoa, että tuo valojen säätö ja lampun vaihto sun muuta voidaan suhteellisen haasteellista tuon kanssa, mutta kyllä se mahtuu siinä olemaan. Ja tätä piti lyhentää pari senttiä, niin se sai uskomatonta, tämä linjaus tuntuu aika hyvin passaavan tuohon, eli tätä ei tarvinnut taittaa eikä mitään, mä vaan lyhensin sitä pari senttiä, ja sen mukaan kun tuon pisti tuohon kohdalleen, niin mä sain tuon laitettua sillä lailla, niin kuin se sattuu siihen menemään, niin että tämä linjassa toimii. Ja sitten vielä tässä tangossa oli kierrettä ihan tarpeeksi, niin mä vaan lyhensin sitä sen verran, sentti kummastakin päästä, niin se mätsää se lyhennys, mitä tarvii. Niin. Nyt meillä on toimivat jarrut, toimiva jarrutehostin tässä autossa. Niin. Tuon tosiaan hitsasin kiinni sen verran, mitä mahtuu. Nyt pitää vielä vähän hitsailla tätä paikallaan sen verran, mitä mä pystyn tässä hitsaamaan, koska mä tosiaan kaikki on lähinnä täkätty kiinni. Niin kyllä toimii erittäin tukevasti siinä pyssyy, mutta ne pitää lopullisesti hitsata kiinni. Ja tuolta alta puuttuu se teline. Tämän näköinen, mutta tämä ei kyllä mitenkään mene tuonne paikalle. Mä pääsen varmaan helpommalla, että mä teen kokonaan uuden telineen tuonne alas. Mutta joo, näpä tajan hitsailla vähän vielä loppuun asti paremmin ja eiköhän tämä video tässä näin olla, että kumminkin tässä videossa saatu sekä toimiva ohjaus että toimivat jarrut, jotka toimii tuohon Vegasin kanssa, niin eiköhän tämä ole aika hyvin saavutettu tällä kertaa.